terve! Nyt sitä ollaan täällä mökissä. Hauki, tuli kilo hauki äsken tuossa. No toinen kamera kiinni. Äsken ilmeisesti minä olin tuolla ylempänä Pilkin kanssa, niin ilmeisesti tuohon kalaa pohjalle, niin minä kiireesti laskin Pilkin tuosta metrin korkeudelle pohjasta, niin silloin iski tuo hauki. Kilo hauki varmaan on se kilo hauki. Se paha tässä mökissä on, että täältä ei raskin lähteä tule ulos nyt sitten, kun täällä on niin lämmin ja mukava olla, että ei ole oikein perinteistä pilikintää. Joo. Kahvikuppi lenti tuohon, kun kalaa lähesty tuota pilkkiä, niin kahvikuppi lenti alaspäin, mutta ei puna ihan avaantua. Nyt tullaan kalaa tuossa lähelle pilkkiä. Keltaiseksi muuttuu. Huono on ottamaan. Minä olin tällä korkeudella, oli pilkki, kun huomasin, että tuossa pohjan lähellä ilmestyi isomman kalan viiva tuohon luottaamme. Minä kiireesti laskin alemmat pikkusen metrin korkeudelle puolentoista suunnilleen pohjasta, niin silloin iski tuo hauki. Tuossa se pyörii nyttiin, voi huono on syönti. Ei se ihan pienkala oo tuokka. Se lähti pilkkiä kohti, niin kahvikuppi lenti nurin tuossa. Pitää sitä uskaltaa tuoda tuonne ulkona käymään, jos muutamaan reikä tekemään. Tuo on tuo pilikin varjo nyt. Sieltä lämpimästä. Tämä on hyvä tämä lämmittäjä. Arvoin, että pitäisiköhän koetella tuota nakkia, että kun täysille panis, niin lämpiskö nakit tuossa? Se siinä on paha puoli tässä teltassa, että sieltä ei raskin lähteä sitten ulos. Siellä vaan mielellään olisi ja odottaa, että tulisi kalat tuohon. Minä en ole tehnyt yhtään avantoa muita kuin tämän. Tuo tosi on hyvä Tokmanille tämmönen lämpölaukku, niin siellä on hyvä pitää akut ja yksi varaa kaasupullo on mulla ja akut ja kamerat tässä. Semmonen Tokmanilla tosi oli vitosella tuo. Nyt on tuo siinä, kun on kalauviiva. Heilutellaanpas enempi. Se yllätä kyllä lähtöä pakkoon, kun heilut. Hauki jos on, niin se ottaisi.
Ei ota. Nyt vahvistuu, nyt vahvistuu tuo. Nyt vahvistuu tuo viiva. Siinä on useampi. Uskaltaisikaan laskee alemman. Yleensä ne lähtee silloin, kun pilikin laskee. Ne kyllä noussoo kalat sitä. Alapuolella ne, kun on kalat ja yllä pilikki, niin he parraten melkein. Kyllä sitä kuleksii kaloja, mutta ei ota. Se on pienenä mulla tuo lämmittäjä. Ja tämän pienen tältä ainakin pitää tuo, jos panis vielä kiinni tuon kokonaan. Niin. Mut hyvin pärjää. Nyt minä taidan uskaltaa tuoda tuonne ulos vähän. On se kilohauki. Koitan lapas joku reikä tuossa tehdä. Minä olen ollut koko aamun täällä mökissä. Yhden hauen sain. Tehdäänpä tänne sivuun niin joku reikä. Tuonne yksi reikä. Tässä on entinen reikä. Kokeillaanpa siitä, näkyykö siellä mitään. Ei mikään paras pidikkikeli oo täällä ulkona. Ulkona, mutta teltassa. Teltassahan siellä kyllä on hyvä. Näkyykö siellä mitään? Laskettaanpas tuo. Kuusi piste kuusi on vettä.
Muutenhan tuo kirkas ilma on aika ajo aurinkokin paistaa. Tää joku reikä tehdään ja lähtee. Ei se ahve vielä. Ei näe, tehdäänpäs toinen reikä. Vähän matalempaa. Hetkinen, eihän minä tänne noin paljon tehnyt reikiä. On joku tänne, onko täällä käynyt joku? Tästä pitää lähteä. Enimmiä pilikkiä otto. Tää on tullu kynsikkiä. Tässäkin on tuonne tehdä vähän matalempaa. Se valloo tänne. Näistä reiistä, kun se aurinko rupeaa. Yksi, kaksi, kolme. Vielä on vähän liikkoa lunta. Tuonne vielä yksi reikä tehdään ja niistä näistä koitellaan ja sitten mä lähden pois. Tuuli käpi pitkin vähän. No teltassa ei tiedä mitään. Tää tähän vähän matalempaa. Thank you.
Melkein tekisi yhden reijän. Mulla on nyt 1, 2, 3, 4, 5 reikki. 6 on. Tekisi tänne. Aika viileesti tuulla. Koitellaanpas näkyykö täällä liikettä. Tuonne pitää sitä syvemmälle tehdä, kunhan jäät ruppee lähteä. Lumet ruppee lähteä. Tällä minä sain tällä vihreällä. Tällä sain äsken tuon hauen. Mä otan verkon pois nyt. Koitellaanpa seuraavasta. Hyvät ilmat. Piste 2 oli tuolla. Viis piste 6. Nyt se aurinko. Ei, tää tuosta vielä koetella ja käydä tuolla teltassa vielä vähän.
pitkin tuuloa, niin se tekee vähän kolleeksi tämä ilma. Lunta tuonne. Täällä on yksi. Tää mut vaan tuonne. Viis piste yks on ei näe mitään. 5 metrin putoavaa tuohon telttaan mennessä.